tuntevansa heistä jo monen vuosien takaa. Kaiken huippuesta on tämä, että löysin avopuolisoni Exan stringit vaatekomerosta. Normaali mies olisi heittänyt roskiin, mutta mitä teki minun mieheni? Jemmasin vaatekomeroon, ensin sukkalaatikkoonsa, löysin ne sieltä ja otin oikein näkyville ja kuvittelin heidän tajuavan heittänyt roskiin, mutta ei, hän jemmasin uudestaan pitkien kalsareiden pinon alle. Sanoin, että jos vielä kerran löydän, niin niippainen sen otsaan kiinni, niin ei tarvi jemmailla enää. Eli siis, olenko mä ihan natsi, kun vaadin miestäni poistaa Exat ja huolet face-kamereista ja räjähdelmistä seksipöksyistä? No mitäpä sanon tähän Antti? Se on ihan oikeesti, hei siis. Sitä on ihan jätä se! Jätä se! Mitä sanoisin, meillä on myöskin Niko täällä, joka on pitämässä tätä mini pop-up storea pystyssä täällä. Niko, sun reaktio, kun sä kuulit tämän mankeleen, niin on aika huvittava. Oliko tää sun pikkusyöllä? Ei, mitä mieltä sä oot tästä? Mitä tässä nyt mankeliailman lähettää, eli Natsikko nimimerkin pitäis tehdä? Lähtö pois. Ei, sunkin neuvo. Näillä mennään. Koska siis mun mielestä siis että tässä on just tämmönen aika klassinen tilanne. Mies on siis älyttömän mustasukkainen ja vaatii naista niinku poistamaan kaikki mieskonat elämästä, mutta itsellähän mä kuitenkin löytyy tämmöstä kaikenlaista naispeliä ja Exan pikkupöksyä näin. Ja se tarkoittaa sitä, että tämä mies on mustasukkainen siksi, koska hän itse pettää. Ja usein sellaiset ihmiset, jotka itse pettää ja itse on niinku täysin epäluotettavia, niin he myöskin olettaa kaikkien muiden ihmisten olevan epäluotettavia ja kovia pettämään. Ja sen takia mun mielestä sun kyllä ehdottomasti kannattaisi herätä tää kundi, koska todennäköisesti se kundi pettää sua. Vaikka se ei vielä ihan konkreettisesti kiinni jäänytkään. Mitä helvettä se roikkuu niin näissä Exan pikkupökköissä? Tämä en oikeesti ymmärrä. Se on missä semmoisen kohtuuton, että sä vaadit häneltä samoja asioita, mitä hän on vaatinut sulta. Jos jostain meininkin jotain muuta, niin kotasin ja sä et haluat suhteessa lähteä, niin sä voit jälleen listata kaikki sun ex-hoidot, sun muut, sun Facebook-kavereja ja katsotaan mitä sitten sun pannaan. No en oikeesti ymmärrä minkä takia. Siis, miten se maailma vääristyy tässä välissä, koska musta tuntuu, että me pystytään katsoa tätä hommaa aika objektiivisesti. Näet sä yhtään hyvää syytä, että minkä takia meidän mankeliongelman lähettäjän kannattaisi olla tommosen tyypin kanssa, joka käyttäytyy noin kuusipäisesti? Tässä kyllä nyt on selkeästi tämmönen aika perustavanlaatuinen luonnevika käynnissä, että ei suhteessa ikinä saisi vaatia toiselta ihan hirveästi semmosia asioita, mihin ei itse pysty jollain tavalla taipumaan. Ja kyllä jokainen ihminen, joka niinku vähänkään parisuhteessa on ollut, niin tietyllä tavalla pitäisi tämmöiset ihan basic jutut ymmärtää, että jos sä haluat jotain saada, niin täytyy se myöskin antaa. Ja se on jos haluaa saada, on pakko antaa laula Nikke teille. Ei kysymys ole kompromissista, vaan niinku kohtuullisuudesta, että ei voi olla itsekäs. Just näin. Tää oli aika hurjaa kamaa ja kiitos tästä vaan meidän mankeliongelman lähettäjälle. Ja jatkossakin, jos haluat omat ongelmasi meidän toimesta käsiteltävän, niin laita ne sähköpostitse meidän osoitteeseen aamu@nri.fi.